Hei, olen Rajib. Olen asunut Helsingissä yli 12 vuotta. Mä olen opiskelija, studin ammattikoulussa laboratorioalaa. Olen erittäin ystävällinen ja luova ihminen. Rakastan luontoa ja matkustamista. Vapaa-ajallani rakastan valokuvaamista. Tulevaisuudessa haluaisin työskennellä tiiminä. Vaikka minulla on erilaisia työkokemuksia ja opintoa, haluaisin myös työskennellä nykyisellä omalla alallani. Rakastan elämäni ja valmis työskentelemään lyhyesti saavuttaakseni tavoitteeni.